semmonen 40 ehkä oleva nainen, joka on nuoruudessaan tehnyt pienen, miten sä nyt sanois, mokan ja on siinä tullut avioton lapsi, jonka hän on sitten salannut ja sitten löytänyt miehen ja mennyt naimisiin ja rakentanut uuden elämän aika tämmöisen niin kuin korkeassa asemassa yhteiskunnassa ja sitten tuleekin tämmöistä vinkkiä, että se hänen äpärä lapsensa onkin hengissä. Hän on siis luullut, että tämä lapsi on kuollut, mutta nyt tuleekin tämmöistä vinkkiä, että lapsi on elossa ja siitä sitten alkaa semmoinen taistelu hänen itsensä ja oman tuntonsa kanssa, että mitä nyt sitten teen, että paljastanko tämän asian kaikille vai salaanko asian ja selvitänkö, onko tämä hänen äpärä lapsensa vai ei. Hän on kopea ja ryyhkeä. Hänellä on äpärä. Peruuttakaa se! Minä rukoilen sinun aamusvalta mieltäsi! Hän on nuori ja kiiva! Okei, kun näytelmä on kirjoitettu 100 vuotta sitten, mun on hirveän vaikea käsittää sitä, että miksi äpärä lapsi olisi niin kauhea asia, mutta eihän se nykypäivänä ole mitään. Niin kuin päästä siihen fiilikseen, että jotenkin niin kuin salailee ihmisiltä omaa, mitä nyt on tämmöinen iso salaisuus ja sen takia tuomitaan kokonaan ihminen. Ja siihen on ollut tosi vaikea jotenkin päästä, kun ymmärtää se kamppailu, mitä tää käy. Mut muuten ei sinänsä, tietysti nämä tämmöiset ajan vaatteet on aina vähän haastavia pitkissä hameissa tuolla juoksennella. Ja replat on aika vaikeita opetella, mutta kyllä luotan siihen, että kyllä tää homma tästä onnistuu. Päästä irti! Sinä puristat niin kauheasti ja katsot ahnaasti kuin susi. Minä melkein pelkään sinua. Vai pelkää? Mä en ole olemassa. Kuuluuko se tässä nyt, että täällähän sataa nyt ihan kaatamalla taustalla, että kesäteatterin tekeminen on hieno laji. Hemmetin haastavaa toisinaan. Isossa tilassa tietysti aina vähän haastavampaa ja ulkona, kun ollaan tälleen säiden armoilla, mutta mä en enää osaa kuvitella kesää ilman kesäteatteria, eli tää on hienoa.